Kokoonpano ihmetyttää suunnattomasti 69 Eyes, jonka laulusolisti oikeasti on Jyrki. Joo. Hyvällä nimellä varustettu mies hän niin ikään. Hyvä TV-ohjelma teillä. Ai kauhean kehumiseksi menee niin. Ihan nyt vallan. Ja Smäkistä ja Fishfaceista tällä hetkellä tuttu mies. Claude, mistä tämä tämmöinen teidän yhteinen juttu on nyt lähtösi? No mulla maksetaan niin helvetin hyvin. Ei no todellisuudessa, kuten kaikki tai useat hyvät ja joskus huonotkin jutut lähtöisin, tämä on kaakaapakan pöydästä. Luulisin, muistaakseni. Kuinka monen tuopin jälkeen tämmöiseen yhteispäätökseen päästiin? 69. 69? Aivan. No ei, mutta tää on tämmönen, siksi nää nais duunaa kaiken näköistä koko ajan. Ja just tultiin Englannin rundilta. Okei, sit me ollaan tässä hetki aika laakereilla, mutta miksi olla laakereilla? Ruvetaan taas kulaan, pistettiin tämmönen homma. Kun ohjelmatoimisto vaatii, että vedetään salanimellä keikka, all right. Sen takia me ollaan TV Eyes ja siinä on Claude vierailijana. Tästä on tullut hirveä hässäkä, juurtit on ihan äimänä, mutta mitäs siinä? Teillä on jotain yhteistyötä, siksi tänään Eyesilla on ollut myös Andy McCoyn kanssa. No sit kaiken hässäkän lisäksi me ollaan koko ajan studiossa. Meillä on tähän mennessä puukattu 9 eri julkaisua tulossa tänä vuonna. Ja nyt tällä viikolla me ollaan just studiossa duunamassa muun muassa japanilaiselle New York Dolls-kokoelmalle Johnny Thunders-matskuun. Ja ciao vaan Andy, että sun pitäisi tulla veivaan Johnin osuudet tuossa parin päivän päästä. Hei Claude, Smäkiä pidetään tämän musiikin saralta onnistuja bändinä. Minkä takia? Jaa, no ehkä me oltiin niin nuoria ja hulluja. Mutta sanon vielä sen, että sanotaan, että se bändi oli aikoinaan sellainen lastentarha ja mielisarjalla suljettu osaston risteytys. Ja sama on nykyään Fish Facesin kanssa ja mun mielestä nämä kaverilla on aika sama meininki, sen takia niiden kanssa on nasta heilua. Siinä se. Joka puolista terapiaa. Terapoikaa toisianne, mutta sä saat terapoida nyt sitten Jyrkin katsoja jollain runolla, eiks niin? Jaa, helvetti runo. Anteeksi, nyt tulee kiroiltua. Lainaani tällaista edesmennyttä venäläistä poettaa, että kaikkien kauneinta elämässä on houre ja kaikkien kaunein houre on rakkaus. Fight for love, kill for peace, man! Aplodit varmaan tällä runolla on siellä paikalla. Kiitoksia!